mistä toi laulu on alun pitäen kotoisin? Kristian. Mistä toi laulu on alun pitäen lähti? Joo, kun se on vanha se kitara tuo kuori viimassa. Joo, tuossa on niin ihana se kertois. Niin. Siinä on vähän enemmän semmoista... Joo, siinä on oma juttu. Meidän pitää muuten soittaakin vielä tää Hemenus Salomalehen, mutta me kiitetään Herra siitä, Jeesus kallis, ylistys ja kunnia, Herra, sinun uusista ovistasi, sinun kirkkaudestasi, sinun valtasuuruudestasi. Kiitos, Herra, sinun hyvyydestäsi, sinun rakkaudestasi. Ja kiitos, Herra, että lasket meille lisää tätä hengen voimaa ja voitelua niin, ja käytämme sitä voitelua, mikä meillä jo on. Kiitos tuoreesta öljystä, tuoreesta voitelusta. Kiitos, Herra, että Jumalan sana on aina väkevää, voimallinen, terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se erottaa hengen ja mielen ja sielun ja on sydämen ajatusten tarkkailija ja tuomitsija. Niin kiitos, Herra, siitäkin, että käytät väkevästi, niin kuin Timoa muslimityössä, käytät väkevästi meitä eri alueilla, Herra kallis, vapauttamaan ihmisiä voitelun avulla. Kiitos, Herra, että sitä varten Jumalan poika tuli maailmaan, että hän tekisi tyhjäksi perkeleen teot. Kiitos, Herra, että pimeys väistyy, kun valkeus tulee. Kiitos, Herra, siitä. Kiitos, että kaiken takana on rakkauden kautta vaikuttava usko. Kiitos sinun rakkaudestasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Shovara torvidioitsin kuereme sijas. Kiitos, että opetat meitä käyttämään sitä hallintavaltaa ja auktoriteettia, mikä meillä on Jeesuksessa, Kristuksessa, myös läheisten kohdalla. Kiitos, Herra, siitä. Kukaan ei lähde ennenaikaisesti eikä pelastumattomana Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, että saamme käyttää sinun sanasi ja auktoriteettia myös muuttamaan elämämme olosuhteita. Kiitos, Herra, että hengen maailmassa toimii Jumalan sana, reema sana, ilmestys sana, jonka kautta maailma on luotu. Kiitos, Pyhä, siitä, että me saamme voitelussa julistaa Jumalan sanaa, hengen voitelussa. Kiitos, Herra, siitä. Jotenkin muistutetaan siitä hengen voitelusta, että se on todella tärkeä. Ja Asko, kun ajatellaan, tämä on hyvä esimerkki, aina tämä Askon tilanne, kun hänellä oli syöpä, niin hän sai reema sanan. Markus 11.24. Kaikki, mitä rukoilet ja anot, usko saaneesi, se tapahtuu sinulle. Ja hän sai sen ja hän ymmärsi, että hän ei tule kuolemaan, koska hän oli hengen ilmoitus. Ja mullahan on esimerkiksi sisarpuolella oli syöpä, rintasyöpä, niin hänellekin hän ei ollut edes uuden siis syntynyt silloin, mutta tuli sana, että tämä tauti ei ole kuolemaksi, vaan Jumalan pojan kunniaksi, että Jumalan poika sen kautta kirkastui. Ja yksi naapuri siellä Taavetissa, minne me ollaan menossa niin, niin sielläkin hän sanoi, että Luumäki on se pitäjä, mutta kumminkin, niin Taavetissa niin se nainen sanoi, että etkö sä muista, että sä julistit hänelle, kun hänellä on rintasyöpä oli, että tämä tauti ei ole kuolemaksi, vaan Jumalan kunniaksi, että hän tulee paranemaan siitä. Ja hän on parantunut. Hän otti sen sanan vastaan ja se kantoi häntä, vaikka hän ei ollut sillä tavalla, että hän olisi hengellä täyttänyt jotenkin. Musta. Mahtavaa, että Herra voi antaa sanan siihen tilanteeseen. No yksi pastori sanoi, mä en tiedä, hän sanoi tällaisen, että kun hänellä oli vatsavaivoja, ja hänellä oli vaikeuksia pitää kokouksiakin, ja sitten hänelle uskottiin sen parantava voitelu. Niin hän sai tämän sanan Markus 16 siihen, että vaikka he joisivat tappavaa myrkkyä, se ei heitä vaivoita. Hän tarvii sen sanan, joka tulee, Herra voi antaa sen sanan. Hän voi antaa myös sanan lupauksen siihen, niin kuin Abrahamille annettiin ne tähdet ja hänelle puhuttiin se sana, reema sana. Ja hän uskoi Jumalaa, Jumala luki sen hänelle vanhurskaudeksi. Ja Jumala vahvisti sitä lupausta. Meilläkin voi olla joku asia, mitä Jumala lupaa. Olosuhteet voi näyttää menevän toiseen suuntaan. Mutta se, mikä Herra on puhunut sulle henkeen, niin kastelet sitä, luotat siihen. Olko olosuhteen, sillä ei ole loppujen lopuksi merkitystä. Koska Jumalan maailmassa ei ole parasta ennen päivämäärää, kun on kyse hänen sanansa lupauksesta, mikä on puhunut sulle henkeen. Koska Jumalan maailmassa... Yliluonnollisessa maailmassa Jumalahan on henki. Hän on luonut maailman sanan kautta. Sanassa kaikki pysyy voimassa. Niin Jeesuksessa kaikki pysyy voimassa. Hänessä on viisaus, tieto, neuvo, voima ja uskon sana. Sanahan on tämä pastori Chris esimerkiksi. Mä just aamulla, kun mä pyöräilin, kuuntelisin, että sana on tämmöistä luovaa materiaalia, jonka kautta maailma on luotu. Että se sana vaikuttaa. Sanan kautta maailma on luotu. Sanan kautta tehdään uudeksi asioita. Sanan kautta kutsutaan olemattomat ikään kuin ne olisivat. Mutta et meidän tulisi käyttää sitä ja harjoittaa sitä hengen auktoriteettia, koska semmoinen positiivinen ajattelu, että no, sekin voi auttaa jossain tilanteessa. Kyllä se kaikki hyvin kääntyy. Mutta sitten jos on demonivoimassa vastassa, niin se ei auta, että kyllä se varmaan hyvin kääntyy. Silloin tarvitaan uskon sanaa, koska paholainen ei peräänny
tota, toisitko ystävällisesti vastaan? Ellei sitä sano hengen auktoriteetissa. Se on eri asia. Niin tota, me tarvitaan sitä uskon sanaa. Elia oli ihminen, jolla oli samanlainen luonne kuin meillä. Tunteet, kiintymykset ja ihmisluonteen rakenne niin kuin meillä. Ja hän rukoili hartaasti, palavasti, ettei sataisi, eikä sadetta tullut maan päälle 3 vuoteen ja 6 kuukauteen. Tämä on Jakob 16-17. Niin tässä nähdään rukouksen voima. Ja vielä tässä puhutaan roomalaiskirja 5.17. Jos yhden ihmisen rikkomuksen, rikkeen ja loukkauksen vuoksi kuolema hallitsi sen kautta, paljon varmemmin ne, eli me, jotka saamme Jumalan ylivoimaisen armon, ansaitsemattoman suosion ja vanhurskauden ilmaisen lahjan, joka saattaa meidät oikeaan asemaan Jumalan kanssa, saamme hallita kuninkaina yhden miehen Jeesuksen Kristuksen Messian voimelun kautta. Eli kun me mennään, niin me mennään kuninkaallisena papistona ja viemään voitelu johonkin paikkaan. Eli sä voit ajatella niin kuin Joosua, jokaisen paikan, johon sinä jalkasi asetat, se on Herralle omistettu, kun Herra on sut sinne lähettänyt. Abrahamkin oli siunattu, mihin tahansa hän meni. Muuten mä tiedän yksi muslimia, joka todisti, niin sehän sanoi, että hän meni tuonne moskeijoihinkin julistamaan uskon auktoriteetissa, mikä on aikamoinen. Mutta hän meni hengen voimassa sinne kutsumatta. Ja sitten kumminkaan ei jostain syystä häntä murhannut, mutta se sai sen maineen, että hän oli sen alueen ilkein kristitty. Mutta sitä ei tapea. Siinä oli Herran suoja hänen yllä. Herran tietysti se ei hänen halua mielellään, jos on läheinen ihminen, niin sitä kunniamurhaa tehdä, mutta kun niillä on se semmoinen hullutus siinä. Me tarvitaan Jeesuksen auktoriteetti. Esimerkiksi tämä Samuel, joka täällä oli, ja hän on siellä alueella, missä on muslimeita, niin hän oli saanut sanan, kun nämä äärimuslimit hyökkäsivät sille alueelle, että hän jatkaa julistustyötä. Hän ei painu sieltä kotoa. Koska hän oli saanut Herralta ilmestyksen, että hän jatkaa julistustyötä. Ei hän lähtenyt sieltä kotoa mihinkään. Mutta me tarvitaan, varsinkin kun on tällaiset henkivallat kyseessä, niin siinä tarvii kyllä nämä, jotka ISISistä tuhos nämä brittisotilaat, jopa ne sanoivat, että he opettaa niille Herran pelkoa. Että niillä oli sen verran uskoa. Mutta se, että me tarvitaan Herran auktoriteetti, mikä meillä onkin Jeesuksessa, Kristuksessa. Eli sanan uskon tunnustukset, sana yli olosuhteiden. Ja jos oli vaikka myrskytilanne, niin kuin Kristianilla oli tämä vähän nuhteellista ja myrskyä, niin luonnonvoimatkin tottelee Herran sanaa. Se ei vaan, että no toivottavasti käy hyvin, se ei niin kuin toimi. Meidän tulee ottaa se auktoriteetti siinä tilanteessa. Ja esimerkiksi vanhempien kohdalla mä huomasin sen hyvin, kun äiti vaikka joutui ambulanssilla, niin heti tuli siihen, että nyt tulee uskossa rukoilla Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja silloin se pysähtyy. Vaikka, ja ihmistä voi lähestyä kuoleman henki, jos on yksin ja eristyksessä, mutta me voidaan uskon kautta sanoa, että kuoleman henki väistyy, ja se väistyy. Ja sitten kun se on oikea aika, sitten se ihminen lähtee kotiin Herralle. Mutta ei niin, että paholainen ei pääse meistä riemuitsemaan. Herra pitää meistä huolta Jeesuksen Kristuksen nimessä ja me käytetään sitä hengen auktoriteettia, niin kuin hän ohjaa. Ja me tarvitaan tietysti sitä pyhän hengen ohjausta siinä. Se ei ole oma voimaa, vaan Jumalan vaikuttava. Okei, mutta sitten tämä sanan tunnustus on tärkeä. Ja sitten me profetoidaan myöskin, koska me julistetaan, sehän on niin kuin profetointi, että me julistetaan se sana siihen tilanteeseen. Mä oon laittanut tän englanniksi jostain sitten mun. Katsotaanpas nyt. No joka tapauksessa tässä puhutaan psalmi 149. Olkoon Jumalan ylistys heidän suussaan, heidän kädessään kaksiteräinen miekka, jotta he kostaisivat kansoille, kurittaisivat kansakuntia, sitoakseen heidän kuninkaansa kahleilla ja heidän ylhäisensä rautakahleilla. Tässä muuten puhutaan, että kaksiteräinen miekka kädessä, mutta jos katsotaan niin kuin hebrealaiskirjettä, niin puhutaan, ja esimerkiksi miten Jeesus tulee ilmestyskirja 19, niin hänen suussaan on kaksiteräinen miekka. Sehän on se hengen sana. Ja vanhan testamentin puolella se oli vielä kädessä kaksiteräinen miekka. Mutta profeetatkin, ajatelkaa, ne julisti sen sanan. Daavidkin kysyi, lähdenkö taistelemaan? Sitten Herra sanoi, lähde, minä olen sinun kanssa. Siitä hän meni. Eihän mennyt sitä ennen. Daavid meni kysyä profeetalta ohjetta, että lähdenkö taistelemaan, tuleeko menestys. Ja kannatti kuunnella profeettaa, koska se, mikä profeetta sanoi, se toteutui. Ja Joosafathan teki tyhmästi, kun se Ahabin kanssa liittoutui
Muuten Mika kuvaa vähän tätä Ukrainan tilannetta, jos ajattelee, että liittoutui. Ja siitä ei tullutkaan, ja profeetta koitti varoittaa, että tästä ei tule hyvä seuraus. Ja, ja se Joosafat kokikin hengessä, että tässä on jotain mätää, mutta se silti lähti sen Ahabin kanssa, joka oli korruptoitunut. Se lähti siihen sotaan, siis teki sotilasliiton. Ja se Miika sitten sanoi, että tässä tulee tapahtumaan näin ja näin ja näin. Mutta nämä loukkaantui, koska ne ei lihassa halunnut ottaa vastaan. Mutta kun profeetta sanoi sen sanan, niin silloin tuli menestys, niin kuin Deboralla. Debora sanoi sen sanan ja vielä naista Herra käytti siinä. Eli ne kysyi aina Herralta sen sanan ja sitten siinä tuli Herran voitelu. Mutta nyt meillä on Herran henki, me voidaan saada Herralta se sana, menenkö sinne ja saadaan Pyhän Hengen siunaus siihen. Koska jollekin alueelle ei kannata mennä, jos ei sulla ole niin kuin Herran suositusta. Kerran Herra sanoi mulle Israelissa, että nyt ei kannata mennä tuonne. No menin silti semmoiseen paikkaan. Ja sitten siellä olikin tämmöistä, tuli härveliä, tämmöistä muslimihärveliä. Ja sitten mä kyllä käytin hengen auktoriteettiin, mutta mä huomasin, että mä vähän pelästyin sitä tilannetta. Mä menin sinne missä muslimialueelle. Niin sitten mä huomasin, että mä menin Herran niin kuin ohi sen, mitä hän ihan selvästi, vaan omassa. Ja sitten sinne tuli semmoinen taksi, mikä oli vielä uudesti syntynyt juutalainen, se vei mut pois sieltä, Herra lähettelee. Mutta siellä kun sulla on hengen auktoriteetti ja sä tiedät, että sä oot lähetettynä, niin sitä siinä ei ole niinku mitään. Silloin sä menet Herran lähettävänä. Ja sitten mutta tämä sana on erittäin tärkeä. Hebrealaiskirjeessä puhutaan juuri, että tämä sana erottaa. Ja muslimienkin kohdalla, niin se oli muuten jännä. Mä olin semmoisen Katran Kariminin kanssa, joka on Iranissa kotosin oleva muslimi. Se on tullut uskoa, että Texasista lähettää Voice of Freedom, farsinkielisiä, varmaan miljoona on tehnyt silloin jo 2007 teki näitä uskonratkaisuja. Sen jälkeen mä kohtasin koko ajan iranilaisia, tosi avoimia Jeesukselle ja tuli uskonkin niitä. Silloin oli valtava voitelu, kun muslimi evankeliumissa, mutta se sanoi aina, että no naisena mulla on vähän eri tilanne kuin Timolla, mutta kumminkin niin se sanoi, että hän aina ottaa vaikka kädestä kiinni, niin se voitelu menee niihin ihmisiin. Ja ne esimerkiksi, tai jos pääsee jotenkin koskettamaan, niin se voitelu menee sinne. Ja tietysti se sana, että hänellä oli, mä huomasin, että hänellä oli semmoinen niin kuin rauhan voitelu, että mihin hän meni, niin tulee valtava rauha. Ja muslimeillahan ei ole sellaista rauhaa, kun siinä on se jihad ja kaikki siis, ja heitä meitä on tietysti Jumalan rakkaus. Yksikin muslimi tuli uskoon sillä, kun se meni nettiin ja siellä oli vaan rakasta vihollistasi. Täysin, että tämä on yliluonnollinen, joka sanoi näin, rakasta vihollistasi. Ja hän kääntyi. Siis sanahan on se, mikä tuottaa sen uskon. Eikä kannata välittää siitä reaktiosta, paraskin sanoi, mutta kumminkin, niin, koska yksikin muslimi kertoi siitä, että hän sai niin hirveän raivalli sille evankelistolle. Se parka varmaan ajattelee, että kuule, sinähän meni kotiin ja teki uskonratkaisu, mutta sieltä nousi se viimeinen vastustus, mikä oli täysin wow! Sitten meni kotiin ja nörkötti Jeesuksen vastaan. Kun sieltä tuli vielä, niin kuin Askoletti se mörkötopi, mikä huusi sieltä, niin huusi sieltä, että hän ei koskaan tule uskoon, että hän on lukenut tähtitiedettä. Sitten se tuli seuraavan kokouksen antoi elämänsä Jeesukselle. Sieltä nousi vielä se viimeinen vastustus. En ole varmahan tunnusta ja sitten tunnustakin. Mutta no parempi se, kun se, että on täysin välinpitämätön. Muslimilla on ainakin kiivaus, vaikka ei taidon mukaan. Aamen. Halleluja. Mutta me voidaan julistaa Jumalan sanat siihen tilanteeseen. Ja tämä on Herran lupaus. Pidä kiinni siitä Herran lupauksesta. Ja se olisi tärkeä kirjoittaa se jopa ylös. Sitten sä voit katsoa, ai niin, Pyhä Henki on puhunut näin. Koska mielen alue on tosi petollinen. Ja menee vaikka lääkärille, jos Herra on sanonut sulle, että sen paranet. Näin. No siis oot saanut vielä sanan siitä. Sitten lääkäri on, tämä näyttää tosi huonolta. Niin sillä on tietty auktoriteetti siinä ammattilaisena, ainakin jos otat sen vastaan, kun se on samoillainen, ei ota mitään vastaan. Sitä valehtelee, tällaista ei ole koskaan tapahtunut. Askohan sanoi, kun tätä koronalääkkeitä, kun näitä kolesterolilääkkeitä määrättiin, niin hän ei sitä PAA syö. Hän tuli sitä heti, mutta kyllä joku on vähän ottanutkin, mutta kuitenkin ei siis mitään lääkitystä, mutta kumminkin näin. Niin ei pidä ottaa sitä, kun hekin on inhimillisiä, niillä on erilainen. Mulla on hyvä esimerkki ystävästä. Sille tuli ihmeellinen virus, niin yksi määrä semmoista morfiinijohdannaista, jolla hän mennäisi tukehtua. Toinen määräsi antibiootti, joka teki paljon pahemmaksi. Jokainen huippulääkäri määräsi eri juttua. Ja sitten joku terveyskeskuslääkäri, mutta otetaan ihan tavallista yskän lääkettä. Siis tiedätkö, ei me voida ottaa sillä tavalla, niin kuin jokainen voi kokeilla
Mä uskon, että on paljon taituruutta kirurgisissa toimenpiteissä. Ne on mennyt tosi pitkälle näin. Mutta niin nämä kaikki lääkinnälliset jutut, niin Antti Heikkilä sanoi, että se on suuri osa on sitä kokemusta. Ja hän esimerkiksi katsoo ihmisistä sen, miten se voi. Ja joku elämäntilanteeseen liittyvä juttu, ettei heti vaan puututa kaikkea jollain lääkkeellä. Koska siellä voi olla joku asia, minkä sä korjaat elämän tavoissa. Herrakin on sanonut, että olen asettanut sinun eteesi siunauksen ja kirouksen. Valitse siis elämä, että sinun jälkeläisesi eläisivät. Mä oon sanonut tämän 100 kertaa, kun isä antoi mulle tämän hyvän esimerkin hampaista, että Kirsi, jos olet valinnut sen tien, että hampaasi tuhoutuvat. Niin multa loppui irtokarkin syönti, mutta tuli vähemmän reikiä. Et joku asia voi olla semmoinen. No niin, tämä on vähän vanha testamentillinen. Oi, mutta kumminkin, niin kun ajatellaan esimerkiksi selkäsairauksia, musta oli hyvä, tämä menee nyt sivuun. Ei heti tarvitse mennä leikkaukseen. Hänkin määräsi naisia nyrkkeilykurssilla, niin naiset lähti selkäkivut. Ja tietysti varmaan aggressioitakin purkaa. Mutta kumminkin, monta leikkaustakin tulee vähemmäksi, jos korjaa. Samoin on nivelreumoihin ja tämmöisiin on, tai jo sokeritauti, ainakin kakkosluokan diabetes, paljon pystyy parantamaan ihan ruokavaliolla. Herra on antanut paljon luontoonkin semmoisia asioita. Ja tämä lääketeollisuus on lopun aikana, siis että ihmiset syö hirveästi lääkkeitä, sitten jokainen vaikuttaa vähän eri tavalla, ja sitten voi tuoda niitä sivuoireita, ja sitten se menee näin, että kannattaa olla sitten tarkka näissä kaikissa jutuissa, kun aina tulee joku uusi mörkö, lintuinfluenssat ja mitä tahansa, niin ettei kaikkea heti niinku, vaan meillä on kumminkin se omakin immuniteetti, jota me voidaan vahvistaa. Okei, mutta mä menin nyt sivusuun. Ehkä mä en tänä puhu enempää, mutta me kumminkin käytetään sitä Herran auktoriteettia, Jumalan sanaa, sen mä halusin sanoa. Ja sitten jos haluan valtaa siunauksessa, niin kiitoksen antaminen Herralle. Sitten kun on saanut sen, että joo, näin Herra on luvannut minulle, niin sitten annat kiitoksen, ettei taas anna täällä Hanna. Ja uudestaan sitä samaa asiaa, kun se on jo käsitelty, vaan kiität siitä, että Herra on sen luvannut, niin se osoittaa jo uskoa, että sä kiität, niin kuin se spitaalinen palasi kiittämään Herraa, niin Herra teki kokonaan hänet eheäksi ja terveeksi. Se on yksi semmoinen merkittävä asia. Ja tietysti Jumalan tahdossa eläminen. Me voidaan käyttää näitä hengen aseita, puhuttiin jo Jeesuksen nimen voimasta, joka on ylempänä kaikkia muita nimiä. Jeesuksen nimi ja Jumalan sana, Jeesuksen veri. Yksi pastori jopa sanoi näin, että hän käyttää ehtoollista, että hän vapautuu tai suosittaa käyttämään ehtoollista, vapautuu tästä olosuhteesta, niin kuin liittoateria, ja se puhdistaa myöskin. Tämä pastori Robbie Ward-Brown sanoi, että kun hän kysyi, että mitä hän tekee, kun Amerikassa on tosi paljon hormonipitoista ruokaa, ja ihmiset ei kumminkaan aina halua elää niin kuin terveellisesti, niin Herra sanoi, että Herran ehtoollinen. Että anna Herran ehtoollinen, niin se neutralisoi näitä kielteisiä vaikutteita. Siis siinä on valtava voima, jos me tajutaan ehtoollisen voima esimerkiksi ihan terveyden suhteen. Ja tietysti Jumalan henki antaa meille, niin kuin tekee meidän eläväksi koko ajan uudistaa meidän sisäistä olemusta. Ja varmasti eletään pitempään, kun henki uudistaa meitä. Ja sitten meillä on myöskin enkelit, jotka tekee palveluksen työtä. Että jos mennään lähetyskentälle, Herra aina lähetti kaksittain usein, mutta enkelinkin kanssa voidaan lähettää. Sinä ja sun enkeli menee sinne. Herra on tällä tavalla näin. Okei, mutta me ollaan voittaisia Kristuksessa. Glory be to God. Kaikki se, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Ja tämä on se voitto, joka on maailman voittanut. Meidän uskomme. Amen. Ensimmäinen korinttolaiskirja 15.57. Mutta kiitos olkoon Jumalan, joka antaa meille voiton meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herralle. Halleluja. Otetaanko täällä vielä joku sellainen? Niin, ja sitten, että ei nurise eikä narise, mulla on joskus Herra sanoi täällä napise, kielellä on vallassa elämä ja kuolema, jotta sitä rakastavat saavat syödä sen hedelmää. Kieli on tosi tärkeä myöskin, helposti tunnustaa, ettei soita jollekin kaverille ja sitten puhuu monta tuntia sitä ohjelmaa, käsittelee sitä ongelmaa, vuorta ja minkälainen vuori se on. Sen sijaan se olisi voinut käyttää sen ajan kiittämällä ja julistamalla sille vuorelle, niin tilanne voisi olla ihan toinen. Totta kai me voidaan purkaa asioita ja miesten pitää aina kuunnella vaimojaan. Todella kuunnella kiinnostuneita. Eikä samaan aikaan katsoa telkkaria tai tietokonetta, mikä voi olla tosi ärsyttävä kännykkä. Joo, ja sitten puhuu, että mitä sä tähän sanot? Niin mistä sä puhuit? Ainakin näyttää kiinnostuneita. Aina välillä nyökyttää sanoa. Joo, näistä pitää saada puhuttu. Miehet on
semmoisia luola, ja ne mieluummin yksin käsittelee ne asiat, mutta kun aina purkaa sen asian, niin sitten se asia on käsitelty, että siihen välttämättä tarvitse löytää ratkaisu edes. Nainen löytää sen ratkaisun, jonka se saa puhua sen. Ja mä siitä. Mutta se on tärkeää kumminkin julistaa totuutta, totuutta siihen tilanteeseen, niin ei ainakaan puhua semmoista, mistä paolainen saisi otetta. Aamen, halleluja. No niin, ja nyt otetaan se Helenu Shalomalehde. Mutta kiitos Herra, että sä annat meille viisauden käyttää tätä tietoa oikein, ja sen kautta tulee usko, ja me saadaan profetoida näille vuorille, ja ne väistyy. Kiitos Herra siitä, että jokaisella meillä on tämä kieli, jota me voidaan käyttää siunauksena Jeesuksen nimessä ja Jumalan sana. Kiitos Herra, että jokainen Herran lammas kuulee Herran äänen. Jos me ollaan Herran lampaita, niin me kuullaan hänen äänensä. Ja saadaan ymmärrys johonkin asiaan, miten Herra haluaa sitä käsitellä. Ja sitten siitä tulee Herralta ne avaimet. Ja me kiitos Herra siitä, että me saadaan kiittää, miten sinä näet ne asiat. Me kiitetään vastauksista ja kiitetään Herran sanasta. Julistetaan se sana ja sitten se asia on käsitelty. Kiitos Herra siitä. Jeesuksen nimessä annat viisautta näissä asioissa, että me viisaasti sidotaan ja päästetään asioita. Käytetään tätä auktoriteettia Jeesuksen Kristuksen nimessä. Että se ei ole hammaspurre, vaan Herra on jo asemoinut meidät Jeesuksessa, Kristuksessa. Jeesus asuu meissä, niin Herralla ei ollut mitään pinnistelua, ponnistelua, kun hän käytti auktoriteettia. Ja ylösnoussut Jeesus asuu meissä, niin kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra myöskin henkien erottamisen lahjoista, Herra rakas. Kiitos Herra, että lähdet enkelit palvelemaan omiasi, Herra. Huomioidaan myöskin suojelusenkelit. Suojelusenkelit suojelee myös meidän lapsiamme, meidän perhekuntalaisiamme, että heistäkään ei tarvitse murehtia, koska Herra on luvannut, että hän lähettää enkelit palvelemaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, kiitos vuoria siirtävästä uskosta, kiitos Herra ilmestyksen hengestä, että me nähdään asioita, miten ne menee. Kiitos Herra siitä hengen johdatuksesta, kiitos Herra, ja kiitos Herra, että saadaan käyttää todella tätä kielenä puhumisen lahjaa Jeesuksen nimessä ja rukoilla hengen mukaan. Halleluja, shavaratoreme diocin kuarema, shavaratoreme diocin kuereme, siias jes sua, shavaratoreme diocin kuarema, shavaratoreme diocin kuereme, siias jes sua. Ja tuli se vielä, että terveeksi tekemisen lahja toimi, niin kiitos Herra siitä, että jokainen meistä saa käyttää tätä terveeksi tekemisen lahjaa ja laskea käteämme sairasten päälle, ja tulevat terveeksi uskon kautta Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä, kiitos Isä siitä, kiitos Isä, aamen, halleluja. Hyvä. Nyt täältä tätä. Aamen, rakkaat Jeesuksessa. Halleluja. Ja sitten Helenu Sanomalehden. Meillä on kuule tulossa uudet. Nää tää on vähän surkeita toimintaa näiden kanssa, mutta ollaan mennyt kuitenkin pärjää. No niin, halleluja. No niin.
siirtyvät juutalaiset omaan maansa. Eli venäjällekin tulee herätys, kun Herra lähtee, siellä tapahtuu jotakin. Kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä, että Jumalan sana ei ole kahteen vittuja. Käytät myöskin suomalaisia tässä Herra arvokkaassa työssä, että saa lentää kuin kotkat parantuminen siipiensä alla omaan kotimaahansa. Kiitos Herra siitä. Aamen. Halleluja. Ja nyt astuu.